Pisti aloituksen jälkeen kulmaukseen. Ja nyt on paikka sitten. Aivan vapaasti pääsee sitten laukomaan. Jari Rautio pystyy tämän tilanteen torjumaan. Siinä oli ensimmäinen todella paha paikka läheltä. Jälleen Rautio joutuu kiekkoon, mutta ei pysty sulkemaan ja yritetään vanhanaikaista. Nyt on D-kiekko ottanut aika lailla otetta ihan näillä viime hetkillä. Ja näin. Enni Niemi 2 minuuttia koukkaaminen ja siellä kierretään omaa maalia pyryläisten toimesta. Näin lähdetään tulemaan hyvin, noustaan keskeltä ylös. Nyt saadaan ylimmän pyörin, vaan yksin koittaa kaveri mennä ja laukaus tulee, maali tulee samalla. Siellä ei maalivahti nähnyt yhtään mitään ja näin Pyry siirtyi 1-0 johtoon, kun peliaikaa käyty 10.55. Se ei ollut oikeastaan ylivoimakuvio, mutta se oli kuitenkin tärkeä maali ja Tino Kauppinen, eikö niin? Joo, hyvin puolustaja Kauppinen tulee sieltä toiseen aaltoon ja pääsee laittamaan Pyrylle 1-0 lukemat. Näin. Kiekko jää ja jälleen Pyry voittaa hienosti aloitukseen. Koskelolla kiekko sitten laitaan. Siellä on Olkinuora, Alex Olkinuora. Veivaa, hyvin laidanvaihto ja viivaan pelaa nätisti Koskelo. Hyviä ja ihan tyhjä paikka! Loistava, aivan koulumaali, jonka päättää Alex Olkinuora. Oliko se Lavosen syöttö vai kenen tuolta laidasta sitten tuli, en ollut ihan varma. Mutta kuitenkin Alex Olkinuora oli maalin tekijä. Näitkö sä Saara syöttäjä? Taisi olla Lavonen jo, olipa kyllä todella komea maali. Kolme hienoa syöttöä ja tämmöinen maali, jos olisi nähtävissä hidastuksena, niin siitä saisi moni oppia. Ei pääse kunnolla nyt rakentamaan joukkue minkäänlaista ylivoimaa. 15 sekuntia enää erää jäljellä. Ja ollaan Pyryn kanalla aivan oikeassa päädyssä. Nyt kuitenkin sitten hyökkäys nousee. Nyt ei anneta mitään pukukoppimaalia tähän loppuun. Enää 5 sekuntia pelikään. Aivan vapaana siellä kuitenkin on. Ja näin veivaa. Näin veivaa harmiksi. 2 sekuntia ennen varsinaisen tai 20 minuutin täyttämistä. Veivaa D-kiekko siinä ylivoiman maali. Jostain syystä pelipaidan, koska... Ja nyt aika lailla Pyryn puolustus aukeni ja laukaus lähtee ja maali. Ei! Loistava torjunta siinä kerta kaikkiaan Tomi Rautiolta. Kiekko oli jo menossa. Ja jälleen pyörii vaarallisesti, eikä saa Pyry purettua vielä 10 sekuntia. Sillä D-kiekko on pistänyt peliin vauhtia ja jälleen tullaan. Pyry nyt vähän vain ihmetellen, jälleen mies yksi maalla vapaana. Ja Raution torjunta ei ole enää. Valitettavasti ei ole enää, vaan sieltä pääsee lähes tyhjiin sitten tasoittamaan D-kiekko-ottelun 2-2. Ja tässä on pakko sanoa, että ansaittu maali. Kyllä joo, melkoista sekoilua oli nyt kyllä Pyryn viisikolta. Että ei pysty enää Rautiokaan, vaikka hyvin on torjunut, niin tolle ei voinut mitään. 1-1, Ojasella kiekko, mitä tekee Ojanen? Ei, syöttö sen Emgereille ei aivan onnistunut. Pyry kuitenkin nyt hallitsee tilannetta ja puolustuksesta tulee paikka. Ja hieno ohjauspaikka ja maalin edessä kiekko vapana, ei. 10 senttiä ohitse. Vesalainen, nelosketjun sentteri. Sitten kiekko päätyy. Rautio pystyy pistämään kiekon kulmaukseen. Ja sitten keskialue. Nyt olisi 3:lla yhtä vastaan, jos hyvin mennään. Olkinuora odottelee. Mitä tekee Olkinuora? Hyvä syöttö ja hieno maali. Jäin. 3-2 Pyry. Alex Olkinuora malttoi odottaa ja tuliko sieltä sitten, kuka tuli maalin tekijäksi loppujen lopuksi tuota laidasta? Onko se sitten, no katsotaan, onko se Simon Taival? Antila maalin tekijä näin ja hyvin siinä lähti tekijäkö nousemaan, mutta Olkinuora puolustuksia pystyy hetkeksi ainakin auttamaan tilanteessa, kunnes takaa tulee sitten puolustaja. Tanskanen kiekkoon, ei pysty sitä kuitenkaan kunnolla huolehtimaan. Vesalainen kiekossa, sitten ai, nyt meni vähän halvalla etunurkasta Rautiolle 3-3 ja näin tilanne muuttuu tasatilanteeksi. 3-3 kun peliaikaa käyty 48-10 ja taisi olla numero 74 eli Mikko Sairanen, joka siitä... Mun mielestä se meni tuosta pylvään ja etunurkan välistä. Ei millään tule. Nyt alueelta pois, mutta siellä on yksinäinen mies. Sieltä aika vaikea tästä on painilaisenkaan minkälaista ratkaisua saada aikaan. Keskialueella kiekko on. Ja jälleen vähän sekavaa on, niin kuin Saarakin tuossa totesi, niin tämä kolmas erä on ollut varsin sekavaa puoli. Ja toisin Rämöllä kiekko, saako olla vapautettavan syötön? Kyllä, Lavonen tulee hyvin sieltä maalin eteen syöttö. Ja siitä painilainen nostaa maalivahtia päin, menee tämä lauka. Ei mene enää, vaan menee maaliin! Maalivahti protestoi kovasti tilannetta. Hän on sitä mieltä, että olisiko kiekko ollut jo hänen allaan, mutta joku sen sieltä ronkkii. Joo, nyt mentiin kyllä maalille sitten sillä lailla, että haluttiin tehdä se maali. Sitten herra Painilainen, joka sen lopulta sinne suhautti todella tärkeään paikkaan, koska nyt on viimeiset 2 minuuttia käynnissä. Tulee tuo 4-3 osuma ja
Ei siinä tuomari kyllä yhtään epäröinyt näyttäessään maali. Kään pelikello soi. Ja vieläkin on paikkoja, mutta onko enää? Ei, nyt jo ja näin! Näin se tulee, se voitto 4-3. Voisi sanoa pitkän kaavan jälkeen. No ei entää ihan jatkoajalle menty, vaikka sekin jossain kohtaa haisi jo vähän sen, mutta hieno taistelu oli Pyrytä lopussa ja kyllä aika hieno viihdeilta nähtiin tänään. Nokia! Nokia!